No niin, terve. Tänään me pelataan sillä gassilla, mikä me saatiin edellisessä videossa. Me laitetaan sekin niin korkealle teholle, kun saadaan 7. No niin, lähdetäänpä testaamaan. Karl tulee tuolta noin, mutta mä pistelen siihen vähän. Mutta mä tapaan sen nyt. Ei hemmetti, toi tappo se. Hemskutti. No niin, jes. Otetaanpa toi loota tuosta noin. Niin mä lähden nyt tonne päin. Katso, onko vihuja. Vihuja jossain vois olla. Jäin näköjään toiseksi, joo, toiseksi jäin. Ai se haittaa, mennään vielä 2 peliä pelaa. Että me saatais se Star Droppi, sen takia mennään 2 peliä pelaa. Mä pelaan nää ilman, että mä kuvaan. Tämä voin viimeisessä pelissä kuvata. No niin, pari tyyppiä nää jäljellä. No niin, rosaa saatu. Tapettua, se on hyvä. Ja sitten vielä 1. Sitten me saadaan ehkä droppien muista. No mä äsken voitu. No niin, se kuoli bone miinoihin. Niin. Otetaanpa. Edellisessä videossahan tuli 2 myyttistä, ei nyt voi mitään hyvää ottaa. 200 pottikrediittejä tulisi tuolta. Joo, ei tässä kyllä ollut mitään. Otetaan noin pizzat talteen kuitenkin. Mulla on 40 gemiä tällä käyttäjällä. Sillä sais tehopisteitä, mutta ei niillä ole mitään järkeä tehopisteitä. Hommata, oho. Hommata. En tiedä, tuleeko näillä minikäyttäjillä mitään arvoa. Tai siis niitä onnenpyörävideoita. Niin, ehkä tulee. En ole vielä varma, mutta saattaa tulla. Kuitenkin. No piti pelata gassilla aika. No, pelataan gassilla. Mä käyn vaihtaa sen gassin kuvan tähän. Gus. Se on gus. Ei gas, mitä sanon gas. Gus. No niin. Mulla ei oo kavereita. Täällä näin nyt. Miksi? Emskutti tuli tollanen. En tiedä. No niin. Se olisi moro ja nähdään seuraavassa videossa. Se olisi moro taas.